No se on Vare tässä taas, terve. Ja tuttuun tapaan valmistaudun mun toiseen vapaaottelumatsi Jukka Harjun lanseeraamalla Natural Bootcamp -treeniohjelmalla ja toiminnallisella lihaskunto-ohjelmalla. Nyt on 12 viikkoa tätä toiminnallista lihaskunto-ohjelmaa takana, eli se on vedetty maaliin saakka. Jonkin verran oli siinä muutaman viikon kipeänä, että ihan joka viikon treeniohjelmaa en kerennyt 2-3 kertaa viikossa vetää, mutta vähintään kerran vedettiin jokainen treeni lävitte. Ja täytyy sanoa, että sitä mukaan kun noita reenejä sai tehtyä, niin kyllä ne liikkeet siinä kepeni, eli tulosta tuli kaiken aikaa. Ja näitä liikkeitä hän ei peruspunttisalilla nuo vaan vahingossa tule tehtyä. Et siinä oli paljon semmoista yhden jalan kyykkyä, negatiivisia toistoja, sivuttaispunnerusta, koko lantion painista tuttua sproolia ja jalkoihin menoa ja tällaista lisäpainon kanssa. Tosi hyvää tuommoista lihaskoordinaatiota ja erikoisista kulmista ja asennoista voimantuottoa, jotka soveltuu sitten oikein hyvin tuohon niin kuin jujutsu, vapaaottelu, painipuolelle. Ja sanotaanko näin, että pitää suositella vaikka se, oikeastaan kelle vaan, vaikka paljon meikäläisillä oli jo painin kautta tuttuja liikkeitä ja tällä lailla, niin jos ei ole niin kovaa painipohjaa, niin ihan varmasti saa tosi paljon niin kuin hyötyä noista. Et Jukka on tosi tarkasti kaverinsa kanssa suunnitellut nämä kaikki liikkeet ja liikesuunnat ja asennot sillä lailla, että ne palvelee kyllä niin kuin tukee näitä lihasryhmiä. Ja siihen kun ottaa tosiaan noin Natural Bootcamp -treenin venyttelysessiot mukaan, niin sanotaanko, että kyllä sä tuut olevan ihan varmasti paremmassa kunnossa ton 12 viikon treenikauden jälkeen kuin sitä ennen. Tei muuta kuin eteenpäin ja matsia odotellessa.